No niin, huomenta ja tervetuloa JP:n Jumppatuokiolle. Välillä on silleen, että tälleen väljästi viritetty etelänvetelä, niin saa selkänsä vähän kipeäksi. Mulla on vähän heikko selkä, niin mä joudun vähän aamuisin jumppaamaan. Aloitellaan näin heti aamutuimaan, niin pikkasen venyttelyllä. Tosta noin otetaan vähän rankaa ylöspäin. Ja sitten aletaan siitä yhtä sorkkaa nostaa ylöspäin ja potkimaan 10 potkaisua kohti tänne päät. Noin, se tuntuu täällä perskankussa. Siellä on vähän pientä jumia nyt. Ui. Nyt painettiin jalka ja se vähän nappaa tuon toisen puolelta. Ai, että kun tekee niin kutaa. No niin, ja sitten siirrytään seuraavaan liikkeeseen. Eli jalat alas ja otetaan karvaset kämmenet ja työnnetään ne tuonne lantion pohjaan. Ja ihan kevyttä työntöä tästä työnnetään vähän. Venytetään sitä rankaa tuolta. Sieltä lähtee perskannikka taas lihakset sieltä venymään. Ja tuosta pistetään pikkasen loppurusendukseen vielä vähän voimaa lisää. Joskus kuuluu box, niin tietää, että jotain menee paikoilleen. Sitten voidaan tuossa vähän jalkapohjaa, jos pistää suoraksi, niin saadaan täältä vähän jalkalihaksiakin venyteltyä. Ylös ja alas vitkutellaan niitä. Ei tunnu missään. Otetaan tuo jumppapallo. Sitten seuraavaksi. Ja pistetään tämä selkärangan tuonne ja perseen alle. Tuosta noin. Tonne noin. Käydään ihan vaan vakavaa siihen. Ja tässä voidaan vähän hanuria vähän ketkutella ympäriinsä. Tuntuuko jossain? Alkaa homma luistaa. Näin tästä näin. Vähän pyöritellään sitä. Muistetaan hengittää. Hampaat pitää pestä. Keskiselkäisessä saattaa sieltä mennä lähteä jumittaa kans. Tällaisten pikku kolotusten ei anneta nyt tän reissua pilata. Ja tässä nyt tehdään tämmöstä pientä huoltotoimenpiteitä ukolle. Saadaan äijä kondikseen, niin päästään lähtee sitten semmoselle vähän toisenlaiselle reissulle. No ja sitten vähän venytetään täältä näitä kupolia tuohon rintakehään. Tuntuuko jossain? No ei nyt varsinaisesti. Tää on taas ihan tikissä. Oh yeah! Kahvia napaa ja sit ruvetaan kattoo tän päivän seikkailuja. Että sillä viisi. Kello olisi nyt 10 aamusta ja mulla olisi kamat kasassa ja jumpat suoritettu, niin nyt lähdetään sitten tuohon suuntaan. Katsotaan, olisiko siellä puhelinkenttää noiden nyppylöiden päällä ja sitten sen jälkeen siellä on muutamia kohteita, missä käydään kalassa. Sellaista olisi tiedossa. Ei muuta sitten kuin tuttuun tapaa töppöstä toiseen eteen. No niin, hommahan menee silleen, että mä en tossa nyt mitään aamupalaa syönyt, mutta mä pakkasin mukaan aika reilusti kaikenlaista pientä popsittavaa ja heti hengästyttää. Nyt mä yritän tässä näin pitää tää reissu alle 10 kilometrissä. Otetaan vähän tämmönen kevyempi päivä tähän, näin säästellään paukkuja huomiselle ja just kun tossa aamulla ajattelin, että en varmaan sadetakkia tänään tarvi mukaan. Aika iso virhe lähteä tolleen niin miettimään, että eihän se tällä tunturissa keli koskaan vaihdu. No selkänsä kun käännät, niin tuolla niitä tummia pilviä nyt taas on ja näyttävästi vettäkin tulee, mutta se on nyt sit mun henkilökohtainen voi. Eihän se nyt yksi pikku vesisade pahasta tee. Pitäähän sitä miehen joskus käydä suihkussakin, että täällähän tulee vettä jo. Kyllä mä luulen, että se on ihan kuurosateita ja nuo pilvetkin liikkuu aika hätäiseen tuosta. Ja tietysti nyt kun menin sanomaan, että kuurosateita, niin kyllä se tietää sitten, että sieltä tulee ihan kunnolla sitä vettä. Ei pitäisi lähteä manaan noita hommia.
Sääpäätti rupee tiputtaa ihan rakeita. Kunhan nyt ei ihan autokokoisena tuu alas, niin kaikki pitäisi olla ihan ok. Aletaan pikkuhiljaa lähestymään ensimmäistä etappia, missä voisi koettaa pikkasen kännykkää. Kiivetään tämmösen vaaran päälle. Täältäkin on kaikki koivut ihan syöty. Mulla on pieni fiilis, että toi tulee olla aika makea paikka. Tuon vaaran pohjalla pitäisi olla jonkinnäköinen lätäkkö. Ikinä ei tiedä, onko siellä kalaa vai ei, ennen kuin siellä käy koettaa. Sitä vartenhan mä oon täällä tutkimassa kaikki mahdolliset lätäköt, mitä vaan ikinä pystyy ja kerkee. Mukavaa touhua. Tästä kun saa ammatin, kartoittais vähän Suomen vesistöjen kaloja, mitä on missäkin. Onko semmosia töitä? Paha sanoa. Siinä on ainakin jollekin ihmisille uskonut kyllä, että unelma-ammatti. Kierrelis ympäri Suomea ja kalastelis vaan. Joo, mä uskon kyllä, että mä teen siitä nyt itselleni epävirallisen toisen ammatin. Kalasykerö. En ois viikkoakaan ollut täällä vielä. Alkaa pää pehmenee. Mutta nyt vaaran huippu on ihan tuossa kohtaa. Eli Pirillä. Eikä ollut homma eikä mikä. Tuntuu hyvälle. Kunto kestää nätisti. Kiitos aamujumpan. Noniin, täällä ollaan. Yes. Värähtää taas pikkasen vettä tuolta, no niin tuli tämmösen pienen kallion taakse suojaa. Se tuulee just tuolta takalta, niin toivottavasti nyt suuri osa pärisi ohi ja ei kastuu siellä niin paljon. Odotellaan hetki tässä. Kamera ihan vedessä. Pisaroita linssi täys.
rakoilee kuitenkin tuolta noin ympäriinsä, että kaiken järjen mukana pitäisi olla vaan kuurosateita. Mulla on silleen ennen tätä reissua, kun mä lähdin tähän näin, niin mietin sitä kovin, että kerronko mä näitä paikkojen nimiä, missä mä käyn. Ja on tullut nyt vähän siihen tulokseen, että kyllä näissä niinku ilmakuvista ja videoista nyt ylipäätänsä, siis joku nyt oikeesti haluaa tietää, että missä mä oon täällä Kaldovissa tarkalleen ollut, niin kyllä se saa selville, mutta siitä pitää vaan tehdä pikkasen töitä sen eteen ja näin poispäin. Ja kalamieshän nyt normaalisti ei niitä kalapaikkoja se kerro, mutta kerrotaan nyt tää paikka. Tää vaara on nimeltään Laavuvaara. Ja niin. Laavuvaara. Eikä et siinä kummallisempaa. Jos joku on niin kiinnostunut, niin varmasti näillä koordinaateilla pystyy vähän jotain haisua saada missä päin ollaan. Että jaha, se on ukkonen, joka jyrisee tässä näin. Ja mä oon vaaran päällä, niin jotenkin nyt on semmonen homma, että minä lähden kapuamaan nyt ainakin täältä alaspäin. Ukkosella ei mitenkään viisasta olla tällaisten korkeiden pisteiden päällä ja etenkään tommosen vavan kanssa, joka on kirjaimellisesti ukkosen johdati. Nyt vaan alas täältä ja vikkelä. Se on nyt 3. päivä, kun se ukkostaa ja sataa vettä koko aika. Saa nähdä, koska tää loppuu. Ai vitsi, mikähän älyvällä olisi ollut jättää se sadetakki sinne teltalle. Mun pitäisi kyllä tasan tarkkaan tietää, että nämä kelit muuttuu. Vähän semmonen välinpitämätön taisin olla. Ei tule toistumaan. No niin, Laavuvaara kupeessa ollaan tässä lätäköllä ja näin tästä ruohikko päästä aika matalan näköistä. Ahven olisi kyllä kova. Sellaisen kuin sais. Hyttystä niin perhanasti. Huhhuh. Kyllä siellä jotain kalaa on. Syövät ihan selkeästi. Toinen puoli näyttää huomattavasti syvemmältä. Katsotaan, jos tää on hyvä kalapaikka. Siellähän näyttäisi olla ihan hyvän näköinen paikka. Käydään heittää pari kertaa. Katsotaan kun käy. Pari ötökkää täällä. Hyttyset on riemussa. Siellä oli jotain kalaa äsken. Yksi heitto.
perässeuraa jotain pientä. Varmaan harjusta. Mukavuusaste nyt on 4–10 niin asteikolla. Ehkä semmonen 6. Hyttystä on nyt vähän liikaa. Ostin tossa joku aika sitten, en muista edes koska, mutta taisi olla Kilpisjärveltä tällaista ihan ruottalaista ötökänpoistoainetta. Suomessa on vähän vastaava myynnissä, mikä haisee huomattavasti enemmän tervalle. Ai vitsi. En tiedä sitten toimiiko tää vai ei. Ainakin se suomalainen versio. Tai se mitä Suomessa on myynnissä. Mä muistan mikä sen nimi on. Pistää vaikka tuohon johonkin se linkki tai nimi siihen tuotteeseen. Niin se toimii kyllä. Nää on kyllä nyt todella ärhäköitä nää hyttystä. Ja vettä tulee taas. Me jatketaan matkaa johonkin suuntaan taas. Siinä kävi äsken joku iso kala. Siinä se on ihan edessä. Kävi näppäsen. Pakko olla jotain pientä. Jep. Alle 30 senttistä harjusta. Varmaan melkein sanoisin silmäarvio 15 senttiä. Jatketaan matkaa. Ihan komea näköinen mesta. Kyllä sillä varmasti jossain on sitä isoakin kalaa, mutta mulla on tossa päämääränä. Niin, mikä on päämäärä? Jossain tuolla päin pitäisi olla ihan virallinen retkeilyreitti, niin yritetään selviytyä sinne ja katsotaan sitten sen jälkeen mihin suuntaan sitten lähdetään. Nyt vähän kiinni noista keleistä. Jos jatkaa vesisadetta, niin lähdetään käymään Huikkimajoen autiotuvalla ja jos vesisade loppuu, niin jatketaan sitä polkua eteenpäin ja sieltä pitäisi tulla vähän kalastuskohteita. Näillä mennään nyt. Katsotaan kuinka käy. Se on ihan näistä kiinni nyt sitten. Heittäydytään sen varaan. No niin, siinähän se polku menee. Tolppa siellä. Tuttuja tolppia. Kyllä mä nyt joudun normaali tapaa syödä sanani ja mua vähän kiinnostaa se Huikkimajoen
Autiotupa, tästä ei pitkä matka sinne. Mennään käymään siellä. Sehän hyvä puoli tämmöisissä kesälomissa on, että sitä voi mennä just sinne, mihin nenä näyttää. Ja nyt se näyttää tuonne tuvalle. No niin, jos enää kun muutama kilometrin matka sinne tuvalle ja ei oo homma eikä mikä. Mukavasti tuo aurinko tuli esille. Kuivattaa vähän vaatteita tässä näin. Ennen kuin päästään sinne. No, tuoltahan puskee kyllä lisää tummia pilviä. Taitaa olla tämän päivän tarina just sama kuin eilen, että kuurosateet. Mullahan näissä reissussa yleensä tapana ollut käydä yhdellä autiotuvalla ainakin. Ja olkoon tää reissu nyt sitten se kyseinen ja kuitataan se homma nyt sitten niin sanotulta listalta pois sitten. Tulee suoritettua tääkin nyt sitten. Ja onhan se ihan kiva käydä kattoo vähän missä kunnossa ne on. Ja veikkaan, että toikin on vähän semmonen mun veikkaus ihan 100%. Mä en oo mikään autiotupa spesialisti, mutta veikkaan, että ei oo hirveän kovalla käytöllä. Kuitenkin sen verran sivussa. Kyllä täällä joku on kulkenut kyllä, että jalanjälkiä näkyy tuossa mudassa. En osaa yhtään arvioida kuinka vanhoja. Ei ainakaan tänään. Päivä 2 ehkä. Mut joo. Taitetaan toi pari kilsaa tosta noin ja sit näkee onko siellä ihmisiä. No niin, autiotupa näkyy. Katsotaan onko siellä ketään paikan päällä. Tuolla noin. Tää on aina yhtä jännä. Menee tommoselle tuvalle, että sitä miettii, että onko siellä ihmisiä vai ei. No mikäs siinä? On se kiva päästä vähän rupattelemaan jonkun ammattilaisen kanssa. Se on nyt elämäni toinen autiotupa. Nyt on vähän niin kuin jotain, niin voi pikkasen vertaakin sitten. Kumpi on paremmassa kunnossa? Rousavaaran autiotupa vai Huikkimaajoen autiotupa? Tärkeitä tietoa. No niin, tällainen stupa, hyvin on samannäköinen. Hui. Mukava viileä täällä sisällä. Komea näkymä tonne lammelle. Nyt mikä tärkeintä, niin otetaan tässä vähän välipalaa ja syödään ja luetaan vähän vieraskirjaa. Ne on aina jännittäviä juttuja. Se löytyy vaikka minkä näköisiä tarinoita aina. Viimeksi oli ihan hauskoja juttuja siellä, mitä porukalla on käynyt. Mutta semmoista. Mä otan nyt pikku breikin tähän
Palataan kohta asiaan, käydään katsomaan vähän pihalla, minkä näköistä siellä on. Hieno makea paikka. Hieno paikka kyllä, ehdottomasti. Paha nyt sanoa, että kumpi näistä on parempi autiotupa, tämä vai se edellinen, koska nämä on aika samannäköisiä kyllä. Kovin tuolla oli vieraskirjassa valiteltu sitä, että kaasu on pitkään aikaa ollut loppu, mutta nyt sitä ilmeisesti sit taas on täällä. Eikö sitä lähetä sit seuraavaksi kalastushommiin? Kuulostaa hyvälle kyllä. Kuivalihaa, yes. Barbari. Siitä vieraskirjasta vielä sen verran, että kattelin merkintöjä, niin tässä on nyt 3 päivän aikana käynyt 3 eri porukkaa täällä näin. Nyt minä olen neljäs, joka käy tässä tuvalla, että onko se paljon vai vähän, en osaa sanoa, mutta jonkin näköistä trafiikkia tuntuisi olevan kuitenkin, että semmoista. Just eilen viimeksi on tästä porukka lähtenyt Rousavaaran suuntaan ja sellaista. Mutta kun hyvää matkaa vaan sinne sitten. Vähän löysemmälle. Oli kuitenkin syötyä äsken. Se on taas yksi autiotupa nähty. Taitaa olla silleen, että kun olet yhden nähnyt, niin olet nähnyt kaikki. Siellä olisi Laavuvaara tuossa vasemmalla. Tultiin tuolta oikealta puolelta viimeksi tuonne Huikkimajoen tuvalle ja jäi vähän homma kesken tulla Laavuvaaran päällä, niin kiivetään takas sinne. Ai. Puuskuttaa taas kuin höyryveturi. Vielä vähän. Eipäs kun se jatkuu tuolta vielä. Oi oi. Jaksa. Kunnon läskileeri tästäkin tuli. No niin, alkaa ilma vaihtua täällä. Lähestytään nyt ihan huippuun tossa. Näin ainakin luulis, ellei toi valehtele. Oi. Hei, vilasta maisemia vielä. Nautitaan siitä kaikesta vasta tuolla päällä. No niin, täällä ollaan. Oli vissiin viimeksi tuolla toisella puolella, jossain tuolla.
Mut nyt tässä on mun paikka. On upeat maisemat. Hui. Laavuvaaran päältä avautuva upea maisema tekee vaikutuksen, vaikkei vaara itsessään mikään iso olekaan. Vain noin 280 metriä merenpinnasta. Silmän kantamattomiin avautuva vehreä maasto on kuitenkin ilo silmälle. Luonnon kauneutta löytyy myös lähempääkin, kun oikein osaa tarkastella. Hyvin näkee Huikkimajoen autiotupa täältä. Siellä se on, uskokaa pois. No niin, nyt mä sain ihan tarpeeksi noista maisemien kattelusta ja upeat maisemat. Tämmöisen aurinkoisena kelinähän noita jaksaisi katsella vaikka kauan, mutta kyllä sitä nyt kalaakin pitää päästä. Eli nyt vihdoin ja viimein päästään se kalastuksen pariin. Tässä ollaan nyt puuhailtu kaikenlaista muuta, mutta tällaista tää on. Mulla joskus aikoinaan joku sanoi mun ensimmäisen Googlen reissun videolle, että ihan hyvä, mutta voisitko keskittyä vähän enemmän siihen kalastukseen ensi kerralla? Olen samaa mieltä. Eikö nyt ruveta keskittyä siihen kalastukseen? Ja heti oli kiinni. Veikkaan, että se oli hauki. Hauki nappaa aina sivusta kiinni. Tää vähän tuntui siltä. No, uutta yritystä. Tää on kyllä niin tumman näköistä, ei yhtään näe. Yhtään ei näe tonne mitä siellä tapahtuu veden alla. Vaikka on kalastuslasit päässä ja muuta, mutta häikäisee kyllä niin kovin toi valaistus nyt, että siinä käväsi joku, onko salatti? Ei oo salatti. No mikäs nyt on, kun ei meinaa syödä? Ja katsojille tiedoksi, että kyllä mulla on tuossa uistimessa on koukut kiinni, että ei ole tahalle otettu pois. Näin se vaan välillä on vissiin, että ei se kala syö, vaikka olisi kuinka superpaikka. Koitetaan vielä pari kertaa. Ja, nyt on jotain. Mikä sieltä tulee?
Evälnä. Juu, tää on harjus. Minkäs kokoinen harjus se on? Täysin eri asia. Yhtään ei näe tonne veden alla. Siinä on sun harjuksesta. Se on kyllä jänkä koira ja pääsi irti. Selvää. Sovitaan näin sitten. Kyllä se on sitten illalla sit uudestaan tuo kalastus. Homma isketään kiinni Mä ruven änkyttää tässä. Kyllä se nyt on niin, että illasta jatketaan. Nyt lähdetään tekemään ruokaa ja jätetään jänkäkoirat ihan omiin oloihinsa. Perillä. Olipa reissu taas. Kalastuksen kannalta vähän huono, mutta mitä se kello sanoo? Ei sano mitään. 18 600 askelta. Mutta sillä lailla. Semmonen pikku välietappi tähän väliin. Hetki huiliin ja sit sen jälkeen ruoan valmistukseen. No niin, morjesta iltaa. Siellä taustalla näkyy saunateltta ja kaikkihan tietää mitä se tarkoittaa. Aivan, arvasti ihan täysin oikein. Eli nyt lähdetään tekemään ruokaa. Siinä olisi nyt sitten kamina viritetty ja kaminan päällä on uuni. Eiköhän ruveta kokkailemaan. No niin, siinä mulla onkin esivalmisteltu pikkasen. Siinä on eilisiä kasviksia mitä jää ylimääräisenä ja heti joukkoon pikkasen lisää perunaa ja paasternakkaa iso siivu. Ja sit siinä on luonnollisesti kirnuvoita, tommonen aika hyvä biitti. Toi koko setti pyöräytetään sitten folioon tuplakerroksena ja sitten iskitään tonne uuniin sisälle vaan. Ja mä ajattelin, että se eilen laitettu se kala, mikä laitettiin suolaan ja mausteisiin, niin pistää vaan tuohon päälle ja sitten sen jälkeen vaan sitten uuniin ja antaa olla siellä sen aikaa, että koko paketti kypsyy. Voi sen verran sanoa, että tuolla teltassa haisee se haisee aika miehekkäälle. Tässä nyt ei ole viikkoa päässyt oikein mihinkään pesulle ja näin poispäin. Tossa nyt pikkasen on vähän lutrannut menemään ja kyllä sitä saunaa vaan kaipaa. Että tässä on pari tämmöistä vähän mielestäni pidempää vaelluspäivää ollut alla ja eiköhän se huomenna sitten jossain kohtaa toi sauna sitten lämmitetä ja katsotaan niitä hommia sitten huomenna. Mä oon yrittänyt tässä nyt mahdollisimman tarkkaan tehdä tää homma, että tää kamina on nyt kannakoitu tähän maahan tommosilla 12 millisillä rautakepeillä tai tangoilla ja tää ei kyllä tästä mihinkään liiku ja alla on tämmönen tulisuojamatto ja sitten on vielä tommonen kipinäisto tuolla pipun päässä. Excalibur! Ei ku Skrama! Näin tälleen yksinään kun meikäläinen täällä pyöriskelee erämaassa, niin mä en hirveästi tykkää käyttää kirvestä. Sen takia, että se napsahtamisvaara on niin suuri sen kanssa. Että jos mä pilkon puita, niin se on aina tämä liike, että terä kiinni puuhun ja sitten aina isommalla klapilla hakataan sitä kohdetta. Näin, tästä se lähtee.
Täällä kun kirveen kanssa heiluis yksinään ja käviskin jotain nakki irti tai jotain vastaavaa osuus jalkaa. Ja aika kusessa olisi niin kirjaimellisesti. Tällaiset kaikki vaaralliset työt niin sanotusti niin pitää tehdä oikeasti turvallisesti. Ja noin, koko setti siihen päälle vaan. Tästä rupee kaunistelemaan. Siinä on ja sitten ei muuta kuin poljota niskaa ja tehdään sitten tommonen levy, mahtuu tuonne uuniin. No niin, siitä lähti. Siellä onkin jo melkein 100 astetta lämpöä. Kyllä se siitä nousee. No niin, ja kuten kaikissa kunnon kokkiohjelmissa, niin myös tässäkin pätkässä otetaan pikkasen punaviiniä. Saadaan se ruokahalu oikein kunnolla nousemaan sieltä. Ikään kuin haetaan ja houkutellaan se paikan päälle. Tuo järvi onkin tuossa mukavasti tässä pari päivän aikana viilentynyt. On huomattavasti viileämpää. Ei ole mitään pelkoa siitä, ettei kala olisi kondiksessa. Nyt ei kyllä näe yhtään mitään. Sellaista herkkua lähtee uuniin seuraavaksi. Siellähän ne nyt sitten on. Siitä ei muuta kuin sitten hyvää ruokahalua. Bon appétit! Todella hyvä kala. Oi vitsi. Se kalamauste niin toi ihan uuden ulottuvuuden tähän harjukseen. Huhhuh, olipa lataus. Nyt on syöty hyvin. Aivan täys. Aivan täys. Taitaa iltakalastelut jäädä tähän ja tuntuu vähän siltä, että taidan tonne hiippaille yläkertaa vähän vatsan viereen. Palataan sitten kuvioihin huomenna aamusta. Tätä autuutta. Erämaa on joillekin tarkoitettu läpijuostavaksi, suoritettavaksi ja sitten taas toisille paikaksi, jossa voi hengähtää, hidastaa ja pysähtyä. Hengitä, sisäistä, omaksu ja ole yhtä luonnon kanssa. Havainnoi luontoa ja sen kertomusta, mitä vuosikaudet ovat luoneet. Se, mitä näet, on iän ikuista, jatkuvaa prosessia. Pysähdy, rauhoitu, hidasta askelta, kuuntele. Saatat oivaltaa luonnon sisäisimmän sanoman, rauhan, harmonian,
epäjärjestyksen, armottomuuden ja karuuden rytmin, jota aika muovaa, sääntelee ja määrää. Matkamme jatkuu seuraavassa jaksossa. Tänään kyllä lähdetään kalaan, se on yksi mikä on varma. Ja tuossa kerkesin jo reissun alussa vähän puhumaan sitä, että sais vähän vettä tulla, että maasto alkaa olla aika kuivaa, että tekisi oikein hyvä. No nyt sitä sitten tulee. Nyt on ihan rannassa. Ihan rannassa, mutta täällä harvit kanssa. Ratiritiralla. Mut se on ainakin varma, että nämä jos tänään saa syötyä, niin kyllä sitä on taas niin ähky kuin olla ja voi. Kala kiinni. Äkäisempi heitto. Tiedätte kyllä. Tossa täytyy nyt vähän pikkasen varoitte. Tän kanssa me ylikellotuksen puolelle ja lähde ihan lapasesta toi saunominen.